Morjes, morjes. Mun nimi on Janne ja mä oon fysioterapeutti. Mä työskentelen hengitysfysioterapian saralla ja hengitysfysioterapia on aika useille semmonen, että mikä ihme homma tää oikein on. Voiko hengitystä kuntouttaa? No siis lähtökohtaisesti kyllä voi. Eli siis asiakkaita, ketkä käy vastaanotolla, on hengenahdistuspotilaat. Voi olla niin, että on tottunut vaikka urheilemaan oikein kovallakin tasolla, mutta sitten se hengitys jostakin syystä vaan se sakkaa. Niin sekin on syy, jos suorituskyky ei ole sillä tasolla kun haluaa tai on tottunut, vaikka jonkun flunssan tai kuumeilun jälkeen, niin voidaan miettiä, että olisiko siinä jotain, mitä sitä pystyisi parantamaan. Sitä suorituskykyä ja itse suoritusta. Ja itse myöskin se palautuminen täytyy muistaa, että jos on palautumisen ongelmaa, uniongelmaa, niin nämä asiat on semmoisia myöskin, mihin hengitysfysioterapialla voidaan vaikuttaa. Toki näissä kaikissa asioissa täytyy muistaa se, että pitää ensin poissulkea sieltä tiettyjä juttuja, mitkä saattaa vaikuttaa siihen hoitoon puolisesti. Se on hyvä tietää, että onko siellä joku keuhkosairaus taustalla, esimerkiksi astma. Voidaan miettiä, että onko uniapnea mahdollisesti siellä häiritsemässä. Näidenkin asioilla kun saadaan selville, niin tiedetään jo paljon jonkunlaista osviittaa, että mitkä asiat siellä vaikuttaa siihen meidän suorituskykyyn ja meidän hengittämiseen. Siihen niin kuin taloudellisuuteen, miten se hengitys virtaa sekä sisään että ulos. Ja sitten me voidaan miettiä sitä, että miten se harjoittelu ja kuntoutus voisi toteutua. Sitten tietysti sydän-verisuonisairaudet täytyy miettiä, onko siellä jotain semmoisia. Usein hengitykseen ja hengityksen ongelmiin liittyy rintakehän alueen kivut, niska-hartiaseudun kaulan alueen kivut, kasvojen kivut. Niin näissä on hyvä ottaa selville se, että onko siellä jotain kardiologisia juttuja, sydänasioita. Useimmiten kuitenkaan niitä ei löydy. Ja sitten voidaan turvallisin mielin ajatella, että siellä saattaa olla esimerkiksi siinä hengityksessä, siinä tavassa joku tapa, mikä kuormittaa nimenomaan sitä apuhengityslihaksistoa. Jos ajatellaan vaikka vähän niin kuin kroonista ylihengittelyä. Eli tässä on jo hyviä syitä, miksi hakeutua hengitysfysioterapeutin vastaanotolle, vaikka varsinaisesti mitään akuuttia vaivaa ei olisikaan. Ja ne akuutit vaivat on sitten ihan homma erikseen, mutta niihin voidaan palata toisella videolla. Hyvä. Eli jos sulla tuntuu, että sulla on hengenahdistusta, rintaa kiristää, tuntuu, että ei ikään kuin saa täytettyä niitä keuhkoja tai joku jää kesken siinä hengityksessä. Vaikka lenkkeillessä, hölkätessä, ylämäkeen käveltäessä, niin varaa aika vastaanotolle ja katsotaan, miten voidaan tehdä sun kanssa. Hyvä. Palataan ja nähdään vastaanotolla.